Hi guys, and welcome back to my channel. If you are new here, my name is Miriam. You are welcome to my channel. Guys, today's video, we are going to be reacting to this video titled Female Drivers, English Subtitle. Guys, I can't pronounce the word, but you guys already saw the title. Let's go back to their YouTube channel and check this out, okay? Terve! Mä oon Merja. Mä oon naisautoilija ja ylpeä siitä. Mä oon kahden ystävättären kanssa perustanut Suomen naisautoilijayhdistyksen eli Finnish Female Driving Association. Vaikka meitä on vain kolme, niin kiinnostusta on ollut hirveästi. Ensi kesänä me järjestetään naisautoilijoiden kokoontumisen Ikean parkkipaikalla. Treenaillaan taskuun peruutuksia, kytkintä ja sen sellaista. Näin keskiviikkoisin meillä on cruising iltapäivä mimmien kesken, ja silloin perheet saa jäädä kotiin. Me käydään ensin läpi viikon lähetettipaikat liikenteessä ja tsekataan ehkä konepellinkin alle, jos sille päälle satutaan, ja sitten lähdetään liikenteeseen. Me puolustetaan meidän omia oikeuksiamme olla liikenteessä. Tätä voisi kutsua jonkinlaiseksi passiiviseksi vastaiseksi, koska pakkohan meidänkin on liikkua. Eikä yhtä oikeaa tapaa liikkua ole olemassakaan. Siis tämä ajoasento on mulle todella tärkeä, siis olla ihan tässä edessä, koska tästä mä pystyn niinku parhaiten hahmottamaan tätä liikennettä ja näen koko ympäristön ympärillä. No niin, jaha, siellä on nyt sitten päivän ensimmäinen vihanen immeinen, joo, liikennesika, niin kuin me sanotaan. Mutta kyllä mua se vähän ihmetyttää, kun tää tuntuu joillekin ihmisille olevan ihan kuin viljellänä vastike tää liikenne, että ihan viidakonlait on täällä kyllä voimassa välillä. Ja sekin on kummallista, että suurimmalla osalla ihmisistä on semmoinen käsitys, että se on jotenkin niin kuin velvollisuus ajaa sitä suurinta sallittua nopeutta, kun eihän nopeusrajoitus, eihän se ole mikään minimi. Siis tää on mun ihanne vauhti, mä ajan tätä. Ja mulle hyvä paikka ajaa on lähellä tätä keskiviivaa, koska tästä mä hahmotan, missä mä menen. Ei tää pysähdy. Heiti nuukkarin tossa kehällä. Hirveä halo tuli. Siellä oli just laudekopterit sun muut käynyt kuumana linjat. Aivan mahdoton tilanne. Hetkessä letkeet kaverit heittää ihan kuuma kalleksi. Joo, 2 minuuttia. Miksi niin, että auto? Aivan, siis niin kuin auto, niin miksi siellä on ladattu niin järjettömästi semmosia ihan mahdottomia merkityksiä? Et eihän se ole sen kummempi kuin kulkuväline. Eihän se ole mitään muuta. Sitä on tehty jotenkin hirveän mystistä, että ikään kuin joillakin ihmisillä vaan on niinku se tieto, salatieto aivan, tästä autosta. Ei siinä periaatteessa ole mitään muuta kuin herranjestas. 3 poljinta, vaihdekeppi, ratti. Aivan. Aivan. Niin just. Ja nyt niin kuin joka johdolla on niin kuin tässä maailmassa joku ihmeellinen spesiaalimerkitys. Se on se kumpi. No niin. Hyvää huomenta vaan. Siellä on kaunis päivä tuossa. No nyt sieltä tulee vihainen. Se on teidän auto tuossa. Sikis onkin keskellä tietä. Mitä? Täh! Keskellä väylää, perkelee! Jos on, niin perkele nyt silti tosta. Täh! Ihmiset ei pääse kulkemaan. Kukaan ei pääse parkkipaikalta pois. Perkelekään tankkaamaan eikä mihinkään. Siirtäkää nyt helvettiin siitä jo! Sieltähän sinäkin tuli. Tehän tässä mitään ongelmaa. Sieltähän pääsit oikein. Kato! Meitä on 3 ihmistä ja 3 autoa, se on ihan luonnollista. Ja nyt minkään saatana! Siitäkää ne pois siitä, että mahtuu! Ota kaffet meidän kanssa, istut pamlataan vähän, jutskataan ja katsellaan. Nyt perkele! Nyt loppuu tuo saatana, nyt siirtyy tosta pois! Mulla on rekka tuolla risteyksessä, se saatana tuhki koko lähiliikenteen, perkele! Ja täällä pelleillään vaan, saatana! Sitä liikennettä! Siirtäkää ne nyt helvettiin! Älä nyt!
ihan totta on. Mitä? Ettekö te ymmärrä, perkele? Joo, ei, vartti tuntuu, mä juodan nää kahvit, niin sit sä pääsit kato sinne melskaamaan ihan niin paljon. Ihan totta. Tässä ei ole mitään henkilökohtaista. No, ei mitään pahoja fiilata. Siirtyy ne kärryt, siirtyy siitä nyt! Kyllä. No perkele, mä ajan siitä läpi. Siirtyy, siirtyy. Kyllä mä pystyn naistakin lyömään, jos se siitä on kiinni. Se on surullista se rasismi, mitä me kohdataan. Aiemmin kun oli yksin, sitä tunsi olevansa itse voimaton sitä vastaan. Nykypäivänä kaupunki- ja maantieliikenne on täynnä liikennesikoja. Ne on usein miespuolisia voimakkailla ennakkoluuloilla ja käsityksillä liikkuvia autoilijoita ja motoristeja. Liikennesijoilla on piintyneitä harhakuvitelmia omasta kulkuvälineestä ja liikenteestä ja niitä löytyy kaikista yhteiskuntaluokista. Nythän sieltä tuleekin liikennevalot. Parasta käydä pysähtyä tähän kaikessa rauhassa. Noin. Jaha, siellä palaa nyt taas käämit jollakin. Ja kyllä mä nyt noin niin kuin periaatteessa järjellä ymmärrän, että miksi, mutta jotenkin musta on ihan kummallista niin kuin hätiköidä ja luonnon vastaista niin kuin ruveta jotenkin tässä syöntäilemään, kun ihan kohta toi muuttuu kuitenkin punaiseksi. Siis vihreät, sehän on niinku lupa liikkua, ei se ole mikään pakko. Ja paljon mieluummin mä ajan vihreällä aallolla. Hei, rauhoitetaan nyt tää tilanne ja hönkästään ihan rauhassa ja päästetään nyt noi kiireisimmät menemään tuolta. Kyllä näitä vihreitä riittää, menkää vaan. Vihreitä on maailma täynnä. Mitenkäs nyt jotenkin kuulostaa niinku hän luulisi, että vihreät tulee vaan kerran elämässä ja sen jälkeen on pelkkä. Oh, mikä on ongelma? No hei, hei, päivää päivää. Mikä on ongelma? Hei! Hei, joo. Nyt oppina eteen, Voi, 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 aikoja, voi, tapoja. Ole hiljaa! Ole kyllä hiljaa, mutta mietin, että... Liikennesikoihin mahtuu yllättävää kyllä naisautoilijoitakin. Naissijat on aika sellaisia. He on ikävän luovuttaneet ja yrittää nyt epätoivoisesti pelata sokeasti ympäri maailman säännöllä. Yrittämättäkään miettiä asioita omilla aivoilla. Siis jumaliste, eikö sulla ole silmiä päässä? On mulla silmät, joo. Mä seison risteyksessä ja sä passi ajat mun perään! Joo, kuule, tiedätkö mitä? Kyllä tää vaatii sultakin nyt vähän peiliin katsomista. Kato, kolariin tarvitaan aina kaksi osapuolta. Mä olin paikallani! Hei, kuule, jos sä seisot punaisissa valoissa, niin kyllä sun silti täytyy olla tarkkaavainen. Liikenteessähän tässä molemmat ollaan. Hei, nyt jos pikkasen mietit tätä asiaa, niin varmasti huomaat, että mä oon oikeassa ja sä oot väärässä. Sä oot... Oho. Joo, ei... No? Joo, vaihdettiin tuossa yhteystietoja. Tämän päivän vihollinen, niin se on usein huomispäivän käännönnäinen. Mikäs tää on tilanne? Terve. No tää on aivan umpi härdelli päällä, tietsä. Kato, noin jannut ei suostu siirtää noita mopedejaan tosta nyt pois. Pirkon pitäis peruttaa taskuun tohon noin katoja. Ei jannut suostu siirtämään. Siis toi pyörii tuon auton. Nimenomaan niin, kato, siellä ollaan taas sellaisella ei-asenteella liikenteessä heti aamusta, että ei. Tässä voi olla niin vaikeeta. Sä näet itse, että tästä ei pääse. Näin menet. 5, 6, 7, 8. Tässä on... Eihän tää mikään polttokulma ei taita sitä autoa tuohon. No, oletteko te selvittänyt jo täällä? No ei, jos vähän älliä käyttää, niin näkee, että se ei siihen taitu. Mutta hei... mikä tää on nyt tää hässäkkä täällä? No, tässä on nyt nää, niin kuin, nää maailmannavat ja poliisit niin kuin liikenteessä, että periksi ei anneta ja ei usko, että mä en saa sitä autoa tuohon taittumaan. Herran tähden. Hei, siis nyt on kyllä todella ikävä toi sun asiantuntija. Kuule, jos sä yhtään kuuntelisit, mitä me sulle sanotaan, niin sä varmaan huomasit, että sä et oo nyt oikeessa. Niin, ystävä. Kato. Kyllä mulle onnistuu. Tää on vaan niin älytöntä, että tässä tämmöstä älytöntä kaaosta. No niin. Ihan no turhaa. Niin, justiinsa. No niin, no niin. Saatte mitä tilaatte. Hyvä. Mennä vaan. Joo. Ei niin kauas. Ei päästi. Anna tulla vaan. Anna tulla vaan. Tila on. Tila on. Isu
paljon pitää vielä tapahtua ihmisten asenteissa, mutta en mä jaksaisi tätä, jos mä en uskoisi, että jonain päivänä mun tyttäret ja heidän tyttärensä voivat vapaina ja kanssa autoilijoiden kunnioitusten nauttien ajaa näillä kaduilla omilla ehdoilla. Guys, what just happened? You should just explain this video for me, because guys, the only thing I can understand here is that these female drivers are looking for trouble. They will intentionally block you and refuse to repark their cars. Please explain in the comment section, okay? So I will understand better. Yes, I need to understand better. Please explain in the comment section, okay? Thank you guys for watching today's video. I hope today's video was interesting. Please do well to subscribe to the channel, share my videos, and like my videos. I'll see you guys in my next video. Bye, guys. Bye.